Ja terve, tullaan silmäilemään meikän eeppistä sänkikrossi tapahtumaa. Täällä on kaikkea. Täällä on makkaraa. Ja oho, täällä on parempaakin makkaraa. Täällä on kahvi jossain vaiheessa. Täällä on tulta. Ennen kaikkea täällä on peltorata ja hyvä keli ja helvetisti jengi. Me vähän kuvailee. No niin, miekin kerkesi kahvin teetot ja makkaran paistot radalle ja joo. Mahtava pito oli, ei ollut aivan rutikuivaa, mutta ei ollut missään muotoa märkääkään. Ja niin kuin tarkkaavaisin olen Instagramista hahmottanut, niin meikä on jo se redi ajoleikkurilla. Mun radan tuohon pellolle tänäkin vuonna askarrellu. Kaksi ajokertaa melko lailla riittää ja minimimäärä lippu siihen voi liittää. Rata siihen kehittynyt ja ajamalla se tietysti siihen varsinkin muodostuu. Tällä kertaa siis eeppinen pelto jo keskiviikkona, koska viikonloput on todella täynnä. On kisaa ja kaikenlaista kisaa. Joten ajattelin, että pidetään keskiviikkoiltaan. Ja kelit ja muut sattu kohdalle, niin porukkaahan oli ihan kivasti sitten. Kiitoksia vaan kaikille osallistuneille. Lopussa on vielä posteena tuossa radan varresta kuvattu pätkä, jotenka varmaan ihan kaikki pääs videolle. Ja suuret kiitokset Tuukalle tuosta alun drone-videopätkästä. Sehän oli jotain taas ihan tuoretta meikän videolla. Jos joku haluaa lahjoittaa mulle sellaisen dronen, niin se on tämän ilomielin vastaan. Ja sen ei tarvi välttämättä edes kantaa käsikranaattia, kamera riippuu. Mara!